Arvoisat katsojat, olen täällä Mannerheimin kalliolla ja täällä on Mannerheimin patsas. Tää on kyllä niin keskellä mettää kuin ikinä voi olla. Ja tämmösen kallion päällä, mutta löysinhän mä tänne kuitenkin. Ja mitäs tossa lukee? Mannerheim seisoi tällä paikalla Tampereen valloituksen aikana huhtikuun alkupäivänä 1918. Tuolla Suomen lippukin taustalla. Ja täällä on istumapaikkoja, eli voi fiilistellä, että jos haluatte vähän tämmöistä kulttuuria käydä katsomassa, niin mennään nyt samalle paikalle ja Mannerheimia ja katsotaan samaan suuntaan, että miltä näyttää. Jaa, sieltähän näkyy kyllä Tampere tuo kaukana. Mikä rakennus toi on? Tästä ei kyllä puhelimeen pysty sanomaan. Mutta hyvinhän tässä näkyy. Puut on varmaan ollut matalempia silloin. Kyllä tästä näkee. Olisiko toi kaukana? Ei toi voi olla Särkänniemen. Vaikea sanoa. En osaa sanoa, kun en ole paikkakuntalaisia. Mutta joo. Hyvä paikkahan täällä on ollut. Mannerheimillä patsastelle. Nythän on sitten patsaana tässä kalliolla. Mä otan tosta kauempaa vielä vähän video. Eli historiallinen paikka. Mielenkiintoista, että se on tämmöisessä umpimettään tullut seisoskeleen. Tää on tässä Leinola Kangasalan rajamailla suurin piirtein. Joo. Että tämmösiä kivoja herkkuja sitä kesälomalla löytää.